Kampuksen välitonnilla. Joku viereeni kävelee. Oliko noin? No niin, otetaan sit. Seison yksin välitonnilla. Joku viereeni kävelee. Ja se joku on Roope luokan tulis. Luulen, että taas hän tulee haukkumaan, mutta hänen äänensä on lempeä. Ja minä sitä hätkähdän. Ja sitten, että haluatko tulla meidän futisjoukkueeseen? Jotenkin näin, ja siitä alkoi. Toi viimeinen laini oli vielä haussa, että miten se menee. Kun me ei saatu vielä kertsiä kasaan, tai sitä, että se nyt menee näin, niin sitten se toi periaatteessa se ramppi, se nousu sinne, että se kertsi alkaa, niin se jäi vähän auki kanssa. Ja siitä alkaa sitten lisää liikuntaa, se on kiva. Oletteko te